tässä videossa mä kuvaan Hertan ja Editin kanssa. Edit on siis ton takana. Mut jää. Ja tässä videossa te saatte kertoa. Eli siis me mikä on lempijuttu, mikä on Eli Inkubabyn lempiasia. Niin, mikä on meidän lempiasia? Jos vaikka olisi mikä on lempijuoma? Siinä vaikka kokis, vesi, maito. Niin, sit tyyli, jos vaikka noin sanoo, että mun lempijuttu olisi vaikka, Hertta sanoo, että vaikka joku vesi ja sitten... Sun onkin limppari. Niin. Tai kokis. Niin, tai sit jos se menee oikein, niin sitten niin joo. Mutta kiitos! Joo. Te saatte mennä tonne aikapuolelle. Siis me... Muistakaa laittaa myös olikin. Joo. Ja nyt mä kerron mun oman. No siis mun oma lemppari eläin on Nalle ja Big Panda, hevonen ja koira. Jos jonkun noista saa oikein jotain, niin sit se on hyvä asia, hyvin. Joo. Ja sitten Editin on koira kautta hevonen. Ja Hertan on koira. Ja seuraavaksi tulee Edit. Joo, eli oli eläimillä. Eli mun lempieläin on hevonen. Inkubabyn on pikkupanda ja Hertan on koira. Moi. Siis Iileksen niin lempi niinku eläin on hevonen ja Inkubabyn on hevonen ja mun on toi possu. Ja Nyt tulee lempijuoma. Se on täällä on mulla semmoista jo. Mulla on Fanta kautta vesi. Ja Editillä on toi vesi. Ja Hertalla on mä en tiedä. Sillä vois olla maito. Seuraavaksi tulee Hertta. moi siis. Ton Editin lempijuoma on ehkä kokis. Ja Inkubabyn on vaikka vesi. Ja mun on, eli Hertan, niin lempijuoma on maito. Ja moikka! Joo, moi. Eli mun lempijuoma on vesi. Herran varmaan olisin, että ehkä Pepsi. Ja Inkun on, luulisinko, mietin, joo, Fanta. Tai Jaffa, se on niinku, niin, eikö se ole ihan sama asia, niin joo, eli se on sama. Nyt lempiväri. Mä oon hyvin kerroksella. Lempiväri on mun. On arvatkaas mikä. No mä ehkä paljastan, jos tää on aika vaikea. No turkoosi kautta vaaleansininen ja vaaleanvihreä. Pastellinvärit on hyvän parit. Pastellin värit on oikeasti hienoja. Mut sitten Editin on turkoosi kautta vaaleanpunainen.
sitten herttuliinin on keltainen. Ja siis mulla on vielä yksi kappale. Mä sanoin jo pastelivärit. Joo, ne on mun lemparit. Mulla ei ole mitään muuta, paitsi turkoosi vielä päälle. Editin lempiväri on vaaleansininen ja vihreä. Ja mun lempiväri on oranssi. Ja sitten Inkubabun on varmaan vihreä ja vaaleansininen myös. Moikka! Joo, moi. Eli joo, niin toi mun lempivärit on turkoosi, vaaleansininen, vaaleanpunainen ja keltainen. Ne 4 on mun lempiväriä. Sitten inkun on, sanoisinko vaikka ton turkoosi, vaaleansininen ja joku vihreä. No vihreät. Niin joo, mutta ja sit hertan on no ainakin keltainen. Keltainen ja oranssi on sen. Ja joo. Moi moi! Moikkuu, tästä video loppuu. Moi moi! Ja moikkuu!